Moi! Terveisiä Studio Ilmahovista. Minä olen Jaakko ja tällä kertaa meillä on aiheena Mediapraktiikka Oyn protopaja. Tällä kertaa meillä on protopajassa mielenkiinnon kohteena tämmöinen moniaistikuutio. Eli tahtoo sanoa sitä, että meillä on tämmöinen laatikko, joka pitää sisällään erilaisia elementtejä moniaistisuuden teemaan liittyen. Ensinnäkin tästä päältä löytyy ihan tämmöinen tuuletin, saadaan aikaiseksi tuntoaistimusta, pientä ilmavirtaa, ja toisaalta sitten tältä sisäpuolelta löytyy tämmöiseen pieneen harsopussiin sijoitettuna niin ihan tämmöistä tuoksuainetta. On käytetty ihan tämmöistä kaupasta löytyvää tuoksukynttilää, ja siitä kun se ilmavirta kulkee lävitse, niin myös se tuoksuva aine sieltä levittyy tehokkaasti lähiympäristöön. No, tietysti mukaan voidaan liittää esimerkiksi musiikkia. Tällä kertaa meillä on käytössä ihan MP3-soitin, voisi olla iPhonea, miksei vaikka Spotify-läppärin kautta. Tällä mennään tällä kertaa. Sitten meillä on ihan tietysti kaiuttimet kiinni ja tältä voidaan volyymi säätää sopivasti. Ja sitten tietysti yrityksen teeman mukaisesti meillä on mukana myös hieman sensoritekniikkaa. Eli käytännössä tämä on ihan etäisyyttä mittaava sensori. Se mittaa lähinnä olevan kohteen ja tämän sensorin välistä etäisyyttä. Ja tietysti tämä saadaan kätevästi tuohon laitteen kylkeen ihan plug and play -meiningillä. Sittenpä ei oikeastaan muuta kuin verkkovirta vielä kiinni ja homma on valmis. Sitten tämä laite voitaisiin sijoittaa tuonne vaikka käytävälle, ja kun ihminen kävelee siitä ohi, meillä alkaa bileet ja samanaikaisesti täältä sitten tuoksukone sitten levittää. Tällä kertaa taitaa olla vesimelonin tuoksua lähiympäristöön. Eli käytännössä tämä voitaisiin laittaa oikeastaan mihinkä tahansa. Vaikka tässä onkin tietokone pöydällä, niin tämähän ei ole mitenkään tietokoneeseen kytkettynä, vaan meillä on täällä maaginen musta laatikko, joka hoitaa koko hommaa. Tietysti tässä on verkkovirta tällä kertaa käytössä, mutta sopivalla akulla käytettynä tämän saisi vaikka parkkipaikalle tai ihan mihinkä vaan halutaan. Samoin sitten näitä sensoreita on ihan joka lähtöä. Tarvittaessa saadaan ihan langattomasti, tai vaihtoehtoisesti niin, että sensori on tässä ja me otetaan langattomasti vaikka valoetulla nurkassa, tai pihalla tapahtuu jotain, tai ihan mitä tahansa. Mutta eipä sen enempää tällä kertaa. Rupean tätä laitetta nyt pakkailemaan tai lähtee tästä kohta eteenpäin yhdelle asiakkaalle testattavaksi. Jäämme mielenkiinnolla odottaa, minkälaisia ajatuksia sieltä tulee. Ja nyt ei sitten muuta kuin prototyyppiä vaan eteenpäin kehittelemään ja miettimään, mitä kaikkea tämmöisellä systeemillä voi tehdä. Eipä muuta. Minä kiitän ja palataanpa taas asiaan.